Morjes. Täällä ollaan taas Kultajahdissa. Tervetuloa mukaan. Ei se kultasormuksen löytäminen ole mikään välttämättömyys, mutta oishan se mukava lisä. Katsotaan miten käy tänään. Tässä on joku pieni. Ei siinä ollut kuin tommonen. Näitä on paljon täällä. Nyt löytyy iso tämmönen. Tää on jostain traktorin joku osa varmaan. Vähän isompi kuin tää porkkana. Pikkasen vilponen keli. Poika on päiväkodissa, mutta mä lainasin sen pulloon, kun ei muuta löytynyt. Kyllä tää on niin kiva puuhaa tää piippailu ja saa samalla ulkoilua ja liikuntaa. Ja saattaa joskus vähän jotain aarteita löytyäkin. Täältä Sipoista kyllä ei näyttää siltä, että ei mitään aarteita. Muuten ihan kivoja esineitä. Tänäänkin löytyi muutama kappale. Suurimmaksi osa kentäsilppuu, pellinsilppuu ja muuta. Sillä lailla. Tässä oli tää Kultajahti numero 2 ja kohta tulee 3.